Yhtäkkiä mun päähän vaan tunkeutui semmoinen ajatus, että mä upottaisin mun hampaa sen nenää. Sitten mä repisin ja raatelisin sen nenä irti. Hei, tervetuloa. Hei. Pakkoajatukset on vaan ajatuksia. Sä et ole yhtä kuin sun ajatukset. Niin sä aina sanot. Tässä on Eloisa. Moi, mä oon kuullut susta paljon. Onko tää nyt mitä vakavaa? No kyllä se aika vakavalta tuntuu. Pidä kiinni hänestä. Millä alalla sä Eloisa oot? Mä opiskelen folkloristiikkaa. Se ihmisyyden tutkiminen mua siinä kiinnostaa. Vai löysi meillä valtiotieteilijä humanistin? Jos on väkivaltaa, niin voiko sitten olla myös rakkautta? Usein väkivallan takana on nimenomaan rakkaus. Antti on ihan rakastunut. Mun mielestä kaikista kiehtovin tarinankerronnan muoto on valehteleminen. Missä te tapasitte? Tiedätkö siitä yhtään Taas mitään? tää alkaa. Sä alat keksiä asioita siitä, sä alat keksiä asioita musta. Mä en saanut mun päästä semmoista ajatusta, että miltä musta tuntuisi painaa sen naama siihen palavaan hiilokseen. Mä olen tässä koko ajan sun kanssa. Mä en anna mitään pahaa tapahtua.